Todistin näin. Toisen kerran jo tätä. Viikonloppuna lähti Tuusalta. Sinne sitten. Jalassa tän paskaa. Tuolla hyppii haa nyt, on niin tärkeä. Sinne! Mikä
on särki. Se jäi kiinni. Top. Joni ilme. Tuomas. Miks sä et souda takaisin? Miks sä et sano mulle, et souda? Mitä mun erikseen sanoa? Itse sanoin, että mene, nyt mene vähän nopeasti. Jää kiinni, perkele, pysää vittuun takaisin! Ei, se kopsahtaa pohjaa ihan justiin. Hyi, että! Mitä helvettiä?